50 000, se oli melkein verran kuin nyt euroissa. Ja se lähti kävelemään sitten. Ja minä en tiedä, kuka se oli neuvonut, että siellä on hyvin semmoinen puolueeton opettaja. Että se ei ole kenenkään näiden kanssa siinä ketjussa. Ja se meni sen tykö sitten ja se teki kunnan tuonne lääninhallituksen valituksen. Ja se putosi sitten 16 000. Sanoi, hän on elämänsä parhaan päiväpalkan tienannut. Laskepa 50 000 ja sitten 16 000. Sehän on 34 000 sai. Joo. Joo. Ja sitten saakka se oli sitten semmoinen tuttava, että se tuli aina tuonne Pöörisjärvinkin. Ja sai tulla aina niin kuin kotiin. Ja ainahan se teki niitä kirjallisia töitä, se täytti veroilmoituksen ja mitä oli. Joo, koko ajan se oli apuna niin vanhuuteen saakka, niin kauan kuin muisti pelasi. Joo.